No niin, morjesta vaan! Se on Juissi täällä ja takaisin Warlordsin parissa. Hypikseli on edelleen serveri ja tällä kertaa mitä mä menisin tehdä? Mä menisin, että mä lähden Magena vähän testailemaan millaista se on pyromanserina pelailla. Joten me olemme nyt Mage. Fireball, Flame Burst, Time Warp, no fuck that. Ilmeisesti fuck that! Time Warp, Arcane Shield. Nice. Almost in the mode than Inferno, increasing your crit chance by... Nice! Rupen tajuu, miksi nää on OP. Sitten mulla on joku vitun. No joo. Sillä on vissiin väliin, mikä mulla on tuos. You are on the blue team! Yeah! Playing in F5 mode can be fun as a melee class. I am not melee. Right now. Click. Joo, mä tiedän tuon. Click. Oh. Ah, siis okei, sit voi hakat molemmilla. No, kiva oppia uusi. You can change your particle settings in the shop to increase performance. No en sano, että mun koneen, että tehot loppuis. To which, please. We need 4 people to guard the flag at all times. Mä menen tonne vittu perseelle. Mä teen videoa. Mä en jaksa vittu istua yhdessä kurmassa. Se olisi niinku niin vittu hieno istua siinä yhdessä vittu nurkassa tälleen. Ai joku! Fireball. It's time. Jaa, it's time. Ai, vittu tuo sattuu. Uh-oh. Ota vähän turpaa sit, hei. Ah! Jeesus! Tu sehän tuli turpaa äkkiä! Oikä sellainen vittu tiennyt missä siinä on ja blöm! Kuka olin? Okei. Okay. Oli hauskaa. Niin. Uusi yritys. Arcane Shield. Niin. Voisi tässä kertaa... Punaisen jannuja. Siellä on punainen jannu. Mä sain tapo. Yeah! Mä sain tapo. Okei, mä en ole melee-klassi! Mä en ole melee-klassi! Toi siis tässä vaiheessa, mä en ole melee-klassi. Mä oon vittu Mage! En paladin! Mä voisin yrittää oppia sen nyt. Mä olen nyt niinku semmonen vähän kauempaa. Pidä Magea tekevä paskakasa. Mulla on niinku 1000 helttiäkin vähemmän. Mä voisin yrittää oppia. Diilaamaan sitä damakee vähän tätä kauempaa. Tää vaatii niin vittuista energialla. Ai, vittu.
Apua. Ai niin niin! Time warpi varppaa mut johonkin muualle. Mä olisin lukenut jutut. Helvettiin. Mistä vitusta seilemästä? Ja miksi Radio on voittamas? Could you guys? Please! Even fucking try! Sano minä. Paskin pelaaja ikinä. Mä voisin lukea tän. Nyt mä tajuu. Eli periaatteessa mä laitan tän tähän, niin 5 sekuntia myöhemmin mä olen takas siinä paikassa. Joo. Mihin vittu siellä oot menemässä rajanna? Oho, mä taisin just tiedä, mä käytin jostain vuotta. Mitä mulla kannattais odotella ton... Mikä tää on? Oi, se teki yli tonnin damaget, nice! Fucking skill, oi saatana. Vittua tää tapahtu! Se oli 3 jätkää vaan hakkaus miua. Hyvä peli! Okei, no, niin no. No, tässä käy, mut jumalauta toi perkele. Kattokaa, kun Blue ei taas osaa mitään. Vittu, et on hienoa. On 7 assistia. Ilmeisesti Makena on helppo saada assisteja, koska mä teen niin vitusta Makena, mutta ei kuole siihen. Sä käytä nyt keheekään tämän Makena. Niin, et mä... Niin. Jaa, mä muuten tuhlasin tuo. Not too smart guy. Not too smart guy. Ei, mä tuon sen tuon. Ei vittu mitään. Joo, ei tästä tuu mitään, mä otan vaan turpaa tässä. Jep, mä otan vaan turpaan tässä. Se on se, kun en mä osaa pelaa tätä peliä. Mä en tiedä, miten tätä peliä ajetaan. I don't know. I don't know. En mä niinku... Vittu. What the fuck, Arcane Shield? Mä kuolen tähän vasta. Joo. En mä tiedä, jos mä en pääse mihinkään, niin kai se vittu kuolee. Sori. Kello on 2.20, mä vituttaa. Voisin mä nukkumaan kyllä vaikka välissä. Vituttais vähän vähemmän. Mitä kuuluu? Mihin vittuun sä meet? Ja miten se voi osua? Voin sanoa, että apukin kelpais! Se on myös also kivaa, että nyt tarvitsisi lagaa tää servu ihan vituusti. Mitä nää zombit tässä on? Joo. Servu käytännössä katsot, että nää lagas minulla. Joo,
Onko tää pelattavista teidän mielestä? Vinkki vinkki. Ei oikein ole. Ui vittu. Mitä vittua? Mitä mä voin tehdä tossa tilanteessa? Kyllä mä tajuun, että mä en oo mikään vitu melee-klassi, mutta tässä oikein mitään muutkaan voi tehdä, kun sä juokset tonne, sit sä huomaat, että se on 26 kaveri sun ympärillä. Moro! Haluttais pistää sulle turpaa! Tiedäks mitä sä meinaat? Sä kuolet! Nuot kaveri ei kyllä kiinnosti yhtään. Nyt sitä rupes kiinnostaa. Are we done? Can we be fucking done? Fucking servers, fucking teams, fucking bullshit. We don't even fucking have 100 points! For fuck's sake! Get your fucking shit together! Moro! Tai sit vissiin tajuu, että mä heitin siihen sen vitu. So fucking annoying! Sorry. Vittu, miks mä puhun englantia? Vittu sama tällä hetkellä. Mä en oo varmaan ikinä ollut Minecraftissa näin vihainen. Kuin mitä mä oon tällä hetkellä. Tu syökää paskaa ihan oikeesti minun puolesta. Mitä tääkin tekee? Vittu. Just jaksa ihan hirveästi. Mä en tiedä klassi, jolla mä en pelaa vittu ikinä enää. Make. Ei ikinä enää. Mä kokeilen sitä vitu warrioria seuraavaksi, kun mä totean, että sekin on paska, niin mä menen takas paladiniksi. Siinä mä osasin sentään pelata. Meillä on 90 pistet. Niillä on melkein 900. Tehdään tässä välissä. Jep. Ei nimittäin kiinnosta yhtään paskan vertaa tuo peli tällä hetkellä. Otetaan tuo Warrior. Joo, ei kiinnosta. Joo, ei kiinnosta. Mennäis vaan hakemaan se miekka tuot, mikä on mulla vähän parempi. Vähän parempi sillä klassilla. Niin tonne vielä mennä. Eli joo. Tuo. Näin. Näillä miekoillakin on noin omat klassinsa, joista mä en oo välittänyt yhtään paskan vertaa, mutta... Niin, mä oon lukenut tuo, ei mun tarvi lukea sitä vielä. Ja mä olen taas punaisella. Ja lyönäkö vetoa, et punainen häviää. But guess what? I don't fucking give a shit. Mut nyt mä voisin pelaa F5:llä, niinku tuo sanoo, et siitä voi tulla mielenkiintoista. Joo, klik. Klik. Joo, mä olen nyt melee-klassi. Mä oon vittu warriori. Helvettiin tyylikäs miekka, mut
Minecraftin tekijät, kultamiekas tän näköinen, kiitos! Ja näitä kaikki muita hienoja talismaaneja peliä. Niinku tuolla kaverilla on tosta ihan saatanan tyylikäs juttu. Koska guess what? Moi, oikeesti siis. Joo, ei. Äskeinen tiimi ei osannu. En mie en osaa, mut ei se tiimikään osannu mitään. No, mutta vissi edelleen level 0-0. Miten nää tässä pelissä voi saa leveli? Nyt lukee nää tietysti. Juu, tuo on jättääkin valtuun käyttää. Juu. No nyt teki voit. Plus mä syön mun tota kuulokkeita latausjohto. En mä saa pelaa näin. Yritetään vähän aikaa. Sitten kun me todetaan tästä tuu paskan vertaa mitään, niin sit vaihtaa takaisin ykköspersoonaa. Mistä mä ehkä jopa osaan pelaa tää peliä just. En mä pysty pelaamaan. Tää oikein teho on näin! Tuo, mä osaan pelaa! Pelaa tapon! Also, se ei meinaa, että sä osaat pelaa, Tero. Sä oot vaan ihan vitunut. Siis, sulla kävi tuuri, sä et osaa pelaa edelleenkään. Et, ihan turpa kiinni vaan. Kablong! Kablong! Noin, ceiling time! Ei oo näköjään. Kiitos kun veit mun hiilausmahiksen kun sypää. This is your flag. Mä oon väärässä linnassa. Shit. Ei enkä mitään. Mä jään itäs protektaa tänne tämän kaverin kanssa. Niinku fuck that. Ei mua kiinnosta. Bloodlust vittu nyt tuosta regenerationi vittu, et me voi... Sitten kun tän tulee jannu, niin... Missä meidän flaggi on? Ah, respawning. No niin, safe. There it is. Tästä saisi taas hävitä tuo. Mä en oo kuollu vielä kertaakaan, mulla on 2 tappua, 1 assist, niin mä tykkään tästä klassista. This is a team game. No niin, ja tää on. Meitä tässä yksi kannata mennä illuma mihinkään. Also mä haluun kavereita pelaamaan tätä mukaan. Mun tunne. Niin joo, Mage, Warriori. Ja täällä oli jossain vielä toinen Mage hetkistä. Mun rupee olla tylsää! Vittu mie säikäi. Sieltä tullaan taas. Baaah! Yuichi kills! No, actually assist. Ja nyt! Senkku! Hoist that! Noniin!
Tää rupee vaikuttaa siltä, että tässä voi olla voittavasti tiivis kerrankin taas. Tää niinku pitkästä aikaa. Niin muun muassa. Mä nyt otan vaan ihan iisisti ja pelaan päällä ihan rauhassa. Mä lähden tämän jälkeen nukkumaan väsyttää saatanasta. Okei, nyt se on taas niin, että Blue Team ei pärjää. Siis, mikähän siinä on, että niin kuin toinen tiimi on aina ihan vitun onneton. Miks mä en pelaa mitään niinku muita tämän tyylisiä pelejä hirveästi. Mulla on taas hermot ihan koko ajan. Huh? Kusipää, jätkä! Onko se karkuun niin perkele? Jostain mun tulee jonkun magea jotakin, miuhu. No, ehkä mä lähden karkoon. Niin, se heitti maahan se jutu, mitä miekin tykkää käyttää se konsentreitin nimenomaan. Mistä täältä pääsit takas ylös vai? No, okei. Okay. Mä näen sinisen kaveri. En mä jaksa mennä sen kimppu, kun siellä oli jo niin muut kaveri. Sen kimppu siis. Again. This game is starting to get a bit boring. Koska Blue ei osaa taas mitään. And I can say that. Because Blue is fucking shit. Ei mulla muut, mut tervetuloa juhliin. Also kakku loppu. Tuo on kiva näköinen. Ei siellä ole ketään, älkää menkö sinne. Oh my god. Niin sitä pitää, helvetti. Tulihan sieltä se hyökkäys, mitä odotettiin. Se vaan tuli vähän yllättäen, nyt oli kiire. Unohin puhua. Mut huomaatteko te, Bluella on taas sama tilanne kuin viimeks. Niillä on ihan helvetin vähän pisteitä. Se on kiva myös, kun meistä kaikki on level 0 tällä hetkellä tässä. Se antaa minulle niin paljon luottamusta meidän toimintaan. Koska alussa me ei tiedä yhtään mitä vittuuko tehdä. Hei kato, lisää 0-0! Ja siellä on myös sininen. Ai! Se on 16 levelinen. Paljon parempi kuin 0. Se jo tietää yleensä mitä se tekee. Siellä se vitu jätkää. Get wrecked, fucker. Ei se oikein toimi noin. Siellä se taas menee. Mä en tiedä mistä tänne pääsee. Ei joku tiedä. Vittua.
menee kyllä sen kimppuun. Tää on varmaan pääsen. Ui vittu, se oli vaan ovella juoni. Uchizen has returned the red flag! Se veti sen satana. Sen mikä se oli, Time Warp. Tää se nyt on vähän tämmönen tyhjä kierros minun osalta. Tappoi 3 assisteja 3, mut 0 kuolemaa! Vittu. Mä rupeen pärjäämään, mä oon ehkä löytänyt oman klassini. Se on tää Warrior ihan selvästi. There's the flag! Aha, sieltä tullaan nyt vissiin. Mitä se menee? Se on edelleen täällä jos... It's still here! There it is! Yes, red on, että red flag, ei siinä, ei siinä. Juosta, ei jumalauta! Ai perhana, että sattuu! Mitä on sinisiä? Mä luulen, että olis sinisiä pellejä. Onhan täällä, niin mä saan vähän helttiäkin takaisin. Vittu, se hävis! Niin se käytti sen passas. Assistei 7. Oho! Niitä tuli vähän lisää. Eiks niitä ollut hetki sitten 3? Nyt niitä on 7. Gablunk! Mä haluisin vielä pari tappoa. Jos joku sininen kusipää vois tänne hyökätä vielä tai jotain. Voitetaan aika kohta. Sieltä tullaan. Mitäs oot ketään? Tuo. Mä voi juosta. Okei, okay, kiva. Kiva ja silleen. Ui, pituun kun se epään toi jäis loppuun toi kohta. Noniinhän se retunnitteret, no niin, ei mitään hätä. Picked up the red flag. No siellä on joku vitu ääli oottamassa tietysti. Takaa ei se ole aina joku oottamassa. Come on out, buddy. If you can. Let's see. Let's drop it. Oh no. Drop the blue flag. Ja meidän flagki pitäis mennä jossain täällä. Sieltä se tulee. Tuppa alas. Mä vaan spämmään Mousen 1.6.2 tällä hetkellä.
Sä oot ihan varma. Sä oot ihan varma, että sä haluaisit miltä hyvä haastaa, kun sä oot makea. Se ei oo kovin niinku... No, se ei oo kovin lähitaistelu. Klassi niinku lainkaan. You received 2 broken weapons! Ja 80 kalikkaa. Miks mä sain ekasta jotain 300? No en oo sentään ainoa, joka suhtuu, kun häviää. Fuck this! Ja taas kerran meillä on 30 minuutin video. Oi jumalauta. Katsotaan vielä mitkä weaponit tuli. Repair weapons. Siit tuli Wizard's World Rebrands, Avenger ja... Ei, vittu, kun sieltä tulee vaan nyt noita kahta. Sit pitäis pystyä tulee vaikka mitään hauskaa, mutta sieltä tulee ihan paska. Eli tää on toinen. Ah, se on paladini ase, okei. Okay. Nice. Se on niinku tommonen, joo. Ja tää on Warrior Defenderi ase. Joo, sit saa ihan vitus lisää helttiä. Mut tosta saa vielä enemmän helttiä, saatana. Niin saa kyllä tuostakin. Sitä varten se onkin mulla nytten, koska toi on tän classin. Sit jos mä pelaan tota paladinin, sit se on tuo. Ja joo, mitä jatkaa noitten keräilyä, mutta... Weapon skin selector. Oho. Miten mä ajan Hypixel kredittejä? Steel Sword. Mutta ei itse asiassa, mä haluan pitää tän tän näköisen. Tää on hieno. Mutta kuitenkin hei. Kiitos, jos jaksit katsoa tän videon tänne asti. Toivottavasti nautit. Jos nautit, laita peukkuu ylöspäin. Kommentti alas. Ja jotain muuta hauskaa. Kuitenkin nähdään jälleen ensi videon parissa. Ja se on sitten tältä erää. Moikka moi!